Meillä on liidiskapa. Kuka ottaa tänään eniten liidejä ja voittaa? Kuka voittaa, saa risteilyliput. Mira lähtee E-hallista kartoittamaan pisteitä. Sonja ja Assi ottaa puoliksi A-hallia ja Pauli ottaa C-hallia. Ja me lähdetään Ville kanssa kahville. Kuka voittaa sun mielestä liidikapa ja miksi? Samu voittaa, tää on Samun heiniä. Mira voittaa liidiskapaan. Mira on maailman paras myyjä. Kyllä tää on Samu Heiniä. Se on täällä kuin kalavedessä. Se on Mira, meidän päällikkö. Mira pysyy asiassa. Me muut ehkä eksytään tänne näin. No minä tietysti voitan, mutta Mira on kyllä näyttänyt vaarallisen miettelijältä, joten mä vähän pelkään, että se tulee haastaa vahvasti. 1, 2, 3, duuri! Nyt lähdetäänkin varjostamaan, miten nämä pärjää. Monta liidiä? 6,5. 7. 8. 7. 6. Risteilylle lähtee mun kanssa Pauli. Mulla on vähän huijattu olo. Ei ollut susta mitään puhe. Meillä on liidiskapa. Kuka ottaa tänään eniten liidejä ja voittaa?